takana nyt maajoukkueen peli Tšekissä. Miltä tuntuu? No ihan hyvä fiilinki, että hyvät pelit oli Tšekissä, hyvä turnaus, että mukava fiilinki päällä, että odotellaan liiga alkua innolla. Ja vastaan asettu ensimmäisessä ottelussa vieraissa Pori Ässät. Pori Ässät on ollut aika tiukka vastustaja kautta aikaa Rauman Lukolle, ja tänä kautena tuntuu, että tunteet on käynyt entistäkin kuumempina. Millaista ottelua on odotettavissa Porissa? No varmaan tulossa tosi kuumaverinen kamppailu, että ollut varmaan harjoituspeleissä nyt haettu vähän niin kuin asetelmia liikaa varten, että uskotta ei kuitenkaan niin kovasti noita tappeluita ja kärhämiä ole sitten kuitenkaan liikapeleissä, että, mutta kuumaverinen kamppailu tulossa ihan varmasti. Henkilökohtaisesti Kimmo Lotvonen on minun mielestäni sivusta seuranneena parantanut otteitaan kausi kaudelta Lukossa. Mikä on tämän kauden se uutuus, mikä nähdään Kimmo Lotvosella tuolla kaukalon puolella? No olisiko se, että pitkälle kaverille niin lisää liikkuvuutta ja sähäkkyyttä ja kovuutta tulee niin kuin iän myötä ja harjoittelemisen kautta, että varmaan niin kuin sähäkämpi ja kovaotteisempi ja liikkuvampi. Selvä juttu. Sitten puhutaan sen verran vielä valmennusasioista. Tihonov on toiminut tässä nyt toista kautta vähän valmentajana, ja mitä uutta se on tuonut Kimmo Lotvosen harjoitteluun ja pelaamiseen? No justiinsa sitä niin kuin liikkuvuutta. Luistimilla pääsee nopeampaa liikkeelle ja nopeampaa avausta ja yksinkertaista pelaamista. Että siinä ne tärkeimmät, mitä on tullut uutta. Selvä juttu. Alkavalla kaudella pakkipari löytyy varmastikin täältä nyt, mutta kuka hän tulee olemaan? No taitaa olla tuo Toivosen Marko, että siinä on kokoa sitten pakkiparissa. Siihen riittää sitten lihaa siihen lähtöön. Hyvä niin, ja toivotaan hyviä alkavia pelejä ja oikein hyvää alkavaa kautta. Toivotaan näin, kiitoksia.